Eli ole hyvä, Laura. Kiitoksia. Oikein mukavaa iltapäivää teille kaikille ja ilo nähdä, että teitä on runsaasti linjoilla. Anu tuossa sanokin meidän päivän aiheen. Tänään tarkastellaan osaamisidentiteettiä ja nimenomaan tällaisten saavutettavien moninaisten koulutus- ja työelämäpolkujen näkökulmasta. Ja tuun käyttämään voimakehä-konseptia siinä yhtenä konkreettisena esimerkkinä, millä tavoin osaamisidentiteettiä voidaan käytännössä vahvistaa. Mun taustasta vähäsen, tuossa jo tittelilitannia näkyikin teille alussa, mutta kerrottakoon ehkä se, että mun tausta on nuorisotyössä, olen alun perin yhteisöpedagogi, sen jälkeen opiskellut ammatilliseksi opettajaksi ja työskennellyt nyt ammatillisen koulutuksen sektorilla 15 vuotta. Ensin toisella asteella ja nyt sitten jo vähän reipas 10 vuotta ammattikorkeakoulussa. Mun päätyöni on ammatillisessa opettajan koulutuksessa, toimin siellä opettajan koulutuksen lehtorina, mutta sitten tämän mun päätyöni ohella toimin Vahvuuttamo-nimisessä yrityksessä yrittäjänä ja osakkaana. Ja tämä meidän voimakehä on tosiaan tämän Vahvuuttamon tuote ja rekisteröity tavaramerkki. Mä olen Voimakehä-mallin ja konseptin toinen pääkehittäjistä ja päävalmentajista. Mun kollegani Sanna Wenström olikin teillä vieraana viime viikolla siinä edellisessä webinaarissa. Se oikeastaan, miksi mä olen täällä tänään, johtuu siitä, että osaamisidentiteetti on mun väitöskirja-aihe. Eli mä olen sitten opiskellut sosiaalipedagogiikkaa ja tällä hetkellä työstän sitten Itä-Suomen yliopistossa jatko-opintoja ja omaa väitöskirjatutkimusta. Mun väitöskirjan kohderyhmä on erityisesti nuoret opiskelijat, nuorisolain määritelmän mukaiset nuoret opiskelijat ammatillisessa koulutuksessa ja tutkin nuorten opiskelijoiden osaamisidentiteetin rakentumista ja siihen vaikuttavia tekijöitä tällä hetkellä. Voimakehä saattaa olla teille ehkä vieras tai tuntematon työväline tai ajattelutapa, ja siitä tullaan tänään juttelemaan jonkin verran, mutta tuossa ehkä semmoinen konkreettinen esimerkki siitä, mitä voimakehä ja nimenomaan tällainen laaja vahvuusnäkemys oikeastaan sitten konkreettisesti voi olla. Tällä slaidilla, mun esittelyslaidilla on itse asiassa mun voimakehäni esiteltynä, eli mun laaja-alaiset vahvuudet tällaisena visuaalisena CV:nä, jos näin voisi sanoa. Hyppäsin liian nopeasti. Tänään ohjelmassa on tosiaan se, että lähdetään ensin vähän yhdessä ihmettelemään sitä, että mikä se tämä osaamisidentiteetti oikeastaan on. Käydään läpi tämän osaamisidentiteetin käsitteen lähtökohtia ja sitä perustaa sille, että mihin me oikeastaan tarvitaan osaamisidentiteettiä ja käsitystä osaamisesta. Paneudutaan siihen, että mikä on osaamisidentiteetin ja erityisesti ehkä vahvan osaamisidentiteetin merkitys paitsi yksilölle itselleen, niin myöskin häntä ympäröiville yhteisöille. Ja sitten mennään siihen konkretiaan. Perehdytään siihen, että miten tämä meidän voimakehä, konsepti, malli, ajattelutapa, laaja vahvuusnäkemys toimii osaamisidentiteetin perustana. Miten me voidaan rakentaa laajalle vahvuusnäkemykselle sitä vahvaa osaamisidentiteettiä ja nimenomaan tarkastellaan tätä laaja-alaista vahvuuksien tunnistamista tällaista uraohjauksellisesta tai urasuunnittelun näkökulmasta. Teiltä oli tullut muutama ennakkokysymys tähän webinaariin. Mä vastaan niihin tuossa mun esityksen aikana, ja toki keskustelua voidaan sitten jatkaa näistä ennakkokysymyksistä tai tässä esityksen aikana tulevista kysymyksistä sitten tuon mun alustuksen jälkeen. Lähdetään liikkeelle siitä osaamisidentiteetin
käsitteestä ja oikeastaan tästä ilmiöstä, mikä on tämän osaamisidentiteetin käsitteen taustalla. Oikeastaan semmoinen perimmäinen syy sille, että miksi osaamisidentiteetin käsitettä ylipäänsä aikanaan lähdettiin rakentamaan ja tätä ajattelua, teoriaa ja tutkimusta ja sekä siihen tutkimukseen perustuvaa käytäntöä lähdettiin kehittämään erityisesti ammatillisen koulutuksen kontekstissa, oli se näkemys ja ymmärrys siitä, että työelämä ja yhteiskunta on muutoksessa ja muutos on väistämätöntä. Meillä ei välttämättä kellään ole kristallipalloa, joten me ei voida tietää tulevaisuudesta mitään täysin varmaa. Mutta me kuitenkin voidaan ymmärtää se, että tulevaisuus ja tulevaisuuden työelämä on muutoksessa. Ja ne muutokset voi olla aika äkkinäisiäkin tai ne voi olla hyvin radikaaliakin. Ja ne tulee tavalla tai toisella vaikuttamaan siihen, että millä tavalla me työtämme tehdään, mitä meidän työ ylipäänsä on tulevaisuudessa, miten sitä tehdään, missä sitä tehdään. Esimerkiksi OKM ja valtioneuvosto on tehnyt tässä ihan lähiaikoina erilaisia arvioita siitä, että paljonko nimenomaan suomalaiset työtehtävät tulevaisuudessa muuttuu ja miten merkittäviä nämä työelämän muutokset suomalaisessa kontekstissa tulee olemaan. Arviot vaihtelee, mutta noin niin kuin esimerkiksi valtioneuvoston tulevaisuusselonteon mukaan noin 1/3 suomalaisista työpaikoista korvautuu tulevaisuudessa esimerkiksi automatisaatiolla ja tietokoneilla. Me ei voida tietää sitä ihan tarkalleen, että mitä esimerkiksi ilmastonmuutos, väestönkasvu, globalisaatio, kulutuksen kasvaminen tai vaikka nämä geopoliittiset tapahtumat lähiaikoina, miten ne vaikuttaa tulevaisuudessa meidän yhteiskuntaan ja miten ne vaikuttaa työhön ja työelämään. Me pystytään näkemään jo se, että työn tekemisen muodot ja työn rajat ja työyhteisöt ovat olleet jo itse asiassa lähiaikoina aika radikaalissakin muutoksessa, ja toi koronapandemia oli siitä aika hyvä konkreettinen esimerkki, miten nopeasti työn tekemisen tapa ja ylipäänsä ne sisällöt, työyhteisöt muuttuivat hyvin, hyvin nopeasti esimerkiksi koronapandemian myötä, kun vaikkapa yleisötapahtumat lopetettiin tai julkiset tilat suljettiin, ihmiset vaihtoivat aika nopeasti live-työskentelystä etätyöskentelyyn. Nämä muutokset olivat todella radikaaleja ja ne tuli nopeasti, me ei voitu ennakoida niitä. Ja niillä oli merkittäviä vaikutuksia siihen, että miten me ylipäänsä työtä tehtiin tai tehdään edelleen. Summa summarum, työelämän ja yhteiskunnan muutos ja nämä muutoksissa luoviminen tarkoittaa sitä, että meidän täytyy jatkossa entistä enemmän kiinnittää huomiota osaamiseen ja osaamisen jatkuvaan kehittämiseen. Ja erityisesti, näin niin kuin itse ajattelen ammatillisen koulutuksen edustajana, että meidän on tärkeää erityisesti keskittyä kehittämään opiskelijoiden kanssa yhdessä niitä valmiuksia, joiden avulla näissä tulevaisuuden työelämän ja yhteiskunnan muutoksissa luovitaan ja selvitään. Mä näenkin, että muuttuvassa työelämässä ja yhteiskunnassa tarvitaan uudenlaista ymmärrystä ihmisten osaamisesta ja potentiaalista. Ja mä puhun potentiaalista, kun mä tarkoitan sitä ihmisten kokonaisvaltaista ymmärrystä siitä, että mihin minusta on, mitä minä voisin omalla osaamisellani ja vahvuuksillani tehdä. Ja tässä nimenomaan sellainen tulevaisuussuuntautunut ja ehkä vähän sen totutun kuplan ulkopuolellekin näkevä ajatus on se kantava. Eli kun työelämä muuttuu, meidän ikärakenteet muuttuu, niin me tarvitaan tekijöitä tähän meidän suomalaiseen yhteiskuntaan. Ja me tarvitaan monenlaisia hyviä tyyppejä. Me tarvitaan monenlaisia osaamisyhdistelmiä. Me tarvitaan esimerkiksi moniosaamista tai täsmäosaamista erilaisiin työtehtäviin. Ja me tarvitaan myös
ymmärrystä siitä, että meidän täytyy purkaa tietynlaisia meidän yhteiskunnassa vallalla olevia stereotyyppisiä käsityksiä siitä, että minkälaiset alat tai ammatit tai työtehtävät kellekin on sopivia tai mahdollisia, kuka niillä aloilla voi toimia. Ja sen takia mä oon ottanut tähän tällaisen jääkiekkoaiheisen kuvan, koska mulle erityisesti tämä tällainen yhteiskunnassa vallalla olevien stereotypisten käsitysten purkaminen on erityisen tärkeää. Ja mä näen, että on tosi tärkeää se, että me jatkossa entistä enemmän luodaan mahdollisuuksia tulevaisuuskasvatukselle, erityisesti perusopetuksessa ja toisella asteella. Ja tehdään tulevaisuusinterventioita yhdessä opiskelijoiden kanssa, koska niillä on tutkitusti jo aika pienilläkin interventioilla on vaikutusta siihen, että millä tavalla nuoret ihmiset näkee itsensä ja omien mahdollisuuksiensa rajat tai mahdollisuudet siellä työelämässä ja tulevaisuudessa. Osaamisidentiteetti voi olla käsitteenä ehkä vähän outo, ja se ei ole mikään ihme, koska se on aika uusi käsite. Loppujen lopuksi muutama vuosi sitten saanut alkunsa yhden uraohjaushankkeen, ESR sekin, tämän hankkeen lopputuotoksena. Me tultiin siihen tulokseen tässä valtakunnallisessa ESR-hankkeessa, että me tarvitaan uudenlaista näkemystä osaamisesta ja me tarvitaan tämän perinteisen ammatti-identiteetin rinnalle jotakin sellaista, joka tarkastelee osaamista vähän eri tavalla. Ja mä tykkään lähteä liikkeelle osaamisidentiteetin käsitteen avaamisessa ammatti-identiteetistä, koska se on yleensä pääasiassa tuttu kaikille. Ammatillisella identiteetillä tarkoitetaan yksilön käsitystä itsestään ammatillisena toimijana, ja tämä käsitys muodostuu sitoutumalla johonkin suhteellisen pysyvään ammattikuvaan, ammatilliseen yhteisöön tai työtehtävään. Mutta koska tosiaan työelämä ja yhteiskunta on muutoksessa, niin me tarvitaan sitä uudenlaista ajattelua. Voi käydä niin, että se oma tuttu ja turvallinen ammatti tai työtehtävä muuttuu radikaalisti tai lakkaa kokonaan olemasta. Ja silloin me tarvitaan sen ammatti-identiteetin rinnalle jotakin sellaista, joka kannattelee niissä muutoksissa. Ja silloin kyseeseen tulee se osaamisidentiteetti, joka on laajempi ja se on dynaamisempi ja se on muotoutuvampi. Osaamisidentiteetti on käsitteenä, tai sillä käsitteenä tarkoitetaan yksilön käsitystä itsestään osaajana ja toimijana nimenomaan muuttuvassa työelämässä ja yhteiskunnassa. Ja osaamisidentiteetin prosessi ei kiinnity vain yhteen yksittäiseen alaan, ammattiin, työtehtävään, tutkintoon, vaan siinä tarkastellaan osaamista laajemmin koko ihmisen elämän ajan rakentuvana prosessina. Eli itse asiassa osaamisidentiteetti lähtee rakentumaan jo huomattavasti varhaisemmassa vaiheessa kuin ammatti-identiteetti. Ammatti-identiteetti yleensä ajatellaan, että se lähtee rakentumaan siinä vaiheessa, kun henkilö tekee päätöksen hakeutua opiskelemaan jotakin alaa ja lähtee sitä kautta kehittämään sitä omaa ammatti-identiteettiään. Mutta osaamisidentiteetti lähtee itse asiassa rakentumaan jo varhaislapsuudessa. Aika pienet lapset jo kykenee kuvaamaan sitä, että mitä minä osaan, missä minä olen hyvä. Ja he kykenevät vertaamaan itseään ja omaa osaamistaan muihin ympärillä oleviin ihmisiin. Ja osaamisidentiteetti rakentuu koko meidän elämän ajan siihen saakka, kunnes meidän elämämme päättyy. Osaamisidentiteetti siis rakentuu konstruktionaalisesti, eli koko meidän elämän ajan ja erilaisissa yhteisöissä ja ympäristöissä, eli opinnoissa, töissä, mutta myös vapaa-ajalla. Tässä osaamisidentiteettiajattelussa keskeinen on se näkemys siitä, että kaikella osaamisella on merkitystä. Ja se kaikki osaaminen on meidän potentiaalia, joka voidaan valjastaa käyttöön. Mä tykkään kuvata osaamisidentiteettiä sellaisella vertauskuvalla, että meidän osaamisidentiteetti on kuin kasa Lego-palikoita.
Se on kasa, johon kuuluu eri kokoisia, eri näköisiä, eri muotoisia palikoita, joista me voidaan tilannekohtaisesti rakentaa erilaisia osaamiskokonaisuuksia tai osaamisyhdistelmiä. Ja jos se työtilanne vaikka muuttuu tai se oma ammatti muuttuu, tulee jotakin muita muutoksia elämään, niin me voidaan vaikka vähän purkaa pois sitä meidän rakennelmaa, tuoda siihen uusia palikoita tilalle tai hankkia vaikka niitä uusia palikoita, uusia osaamisia vaikka koulutuksen kautta ja rakentaa siten sitä kokonaisuutta uudella tavalla. Eli kaikki osaaminen, mitä eri elämänvaiheissa ja eri elämäntilanteissa, erilaisissa yhteisöissä kertyy, on sitä potentiaalia, joka voidaan valjastaa käyttöön. Ja itse asiassa osaamisidentiteetti voi sisältää useita ammatti-identiteettejä. Mä esimerkiksi tunnistan omasta osaamisidentiteetistäni 4 ammatti-identiteettiä. Mä olen ihan ensimmäiseltä koulutukseltani rakennuspiirtäjä. Sitä aika harva tietää, koska en ole koskaan niitä hommia tehnyt. Mutta mulla edelleen on sitä osaamista tuolla selkärangassa. Sitten mä olen nuoriso-ohjaaja, mun nuoriso-ohjaajan ammatti-identiteetti. Mulla on opettajan ammatti-identiteetti. Ja nyt väitöskirjaprosessin myötä mulla on alkanut herätä orastava tutkijan ammatti-identiteetti. Ja nämä kaikki 4 ammatti-identiteettiä on ihan sulassa sovussa mun osaamisidentiteetissä. Ja mä pystyn valjastamaan niitä eri ammateista tulleita osaamisia, valmiuksia, vahvuuksia hyötykäyttöön erilaisissa tilanteissa. Toki mun osaamisidentiteettiin liittyy ja linkittyy tosi vahvasti sitten esimerkiksi vapaa-ajalla järjestötoiminnassa kertynyt osaaminen. Olen ollut aktiivinen järjestötoimija kymmeniä vuosia ja sieltä on tullut paljon sellaista osaamista, josta mulla ei ole mitään todistusta tai paperia, blankettia, sertifikaattia, millä mä voisin todistaa sen osaamisen, vaan mun täytyy vaan itse ikään kuin sen toiminnan kautta se osaaminen ollut tunnistaa ja sitten taas mä pystyn hyödyntämään sitä osaamista esimerkiksi tällä hetkellä, kun mä toimin yrittäjänä. Osaamisidentiteetin rakentuminen perustuu minäkäsitykselle, oman osaamisen ja vahvuuksien tunnistamiselle ja niiden hyödyntämiselle käytännössä. Ja osaamisidentiteettiajattelussa keskeistä on se, että se yksilö on oman osaamisensa ja sen oman tulevaisuutensa suunnittelun keskiössä. Meillä joka ikisellä on oma ainutlaatuinen osaamisidentiteettimme. Osaamisidentiteetti on ihan kaikkien juttu. Osaamisidentiteetti, niin kuin muutkin identiteetin muodot, määrittyy toisaalta yksilöllisesti ja toisaalta sosiaalisena konstruktiona ja vuorovaikutuksessa muiden ihmisten kanssa. Eli käsitys itsestä osaajana ei muodostu yksinään kuplassa, vaan siihen tarvitaan aina ihmisiä ympärille. Käsitys itsestä osaajana muodostuu toimimalla erilaisissa ryhmissä ja yhteisöissä, tekemällä yhdessä ja toimimalla yhdessä muiden kanssa, oppimalla yhdessä, reflektoimalla osaamista yhdessä. Ja siihen prosessiin tosiaan tarvitaan ihmisiä. Siihen tarvitaan niitä vertaisia, joiden kanssa ollaan ikään kuin samalla viivalla ja painitaan samanlaisten ongelmien ja haasteiden ja onnistumisten kanssa. Mutta myös niitä ohjaajia, opettajia, tsemppareita, jotka tukee, auttaa ja valmentaa eteenpäin. Keskeistä osaamisidentiteetin rakentumisessa on se, että kun me esimerkiksi ohjauksen avulla vahvistetaan opiskelijan osaamisidentiteettiä, niin me autetaan häntä tunnistamaan sitä oman osaamisensa kokonaisuutta ja sen oman osaamisen soveltamisen mahdollisuuksia laajemmin. Ja tämä on äärimmäisen tärkeää, jos ajatellaan työelämään kiinnittymistä ja siellä työelämässä toimimista ja toisaalta niissä tulevaisuuden muutoksissa pärjäämistä. Eli osaamisidentiteetti pitää sisällään myös kykyä kohdata muutoksia ja tulevaisuususkoa, ymmärrystä omista voimavaroista ja kykyä nähdä sen oman itsensä ja osaamisensa merkitys yhteiskunnassa. Se on halua ja kykyä oppia uutta ja kehittyä ja tehdä niitä omaan elämään liittyviä merkityksellisiä valintoja. Ja kun me vahvistetaan osaamisidentiteettiä, vaikkapa sitten ohjauksen kautta, niin me voidaan vahvistaa sitä opiskelijan kykyä nähdä sen oman itsensä ja osaamisensa merkitys osana yhteiskuntaa ja muuttuvaa työelämää.
Eli mä väitänkin, vaikka mun väitöskirja ei vielä valmis olekaan, että vahva osaamisidentiteetti, eli käsitys itsestä osaajana, luo edellytyksiä työelämän muutoksissa luovimiselle. Se on sitä, että mä ymmärrän kokonaisuutena sen, että mitä mä osaan, missä mä olen vahvoilla, mitkä on mun vahvuuksia ja miten mä voin niitä käytännössä hyödyntää erilaisissa tilanteissa, erilaisissa konteksteissa, miten mä voin valjastaa sen osaamiseni parhaiten käyttöön vaikkapa niissä muutostilanteissa. No miten sitten käytännössä osaamisidentiteettiä voidaan vahvistaa? Tähän liittyen teiltä tulikin pari ennakkokysymystä liittyen opiskelijan taitojen, osaamisten tunnistamiseen, havaitsemiseen ja siihen, että miten siinä on hyvä lähteä liikenteeseen. Ja niihin ehkä tässä seuraavassa muutamia vastauksen avaimia. Mun mielestä ensisijainen tapa vahvistaa opiskelijan osaamisidentiteettiä on uraohjauksen keinoin. Eli kun me luodaan opiskelijan koko opintopolun kestävää prosessimaista uraohjausta, tuetaan opiskelijan urasuunnittelua, niin me pystytään silloin vahvistamaan hänen valmiuksiansa siihen, että ne suunnitelmat kantaa myös sen valmistumisvaiheen yli ja seuraaviin steppeihin urapolulla. Ja mun mielestä uraohjaus ei ole pelkästään opinto-ohjaajan juttu, vaan se on ihan joka ikisen oppilaitoksessa tai korkeakoulussa toimivan henkilön juttu, olit se sitten ohjaaja, opettaja tai joku muu siellä työskentelevä. Ja semmoisena ehkä niin kuin konkreettisina keinoina osaamisidentiteetin vahvistamiseen, nimenomaan uraohjauksen keinoin, minulla on tuossa pari käytännön esimerkkiä. Ensinnäkin tuo tulevaisuustietoisuuden lisääminen. Opiskelijoiden tulevaisuustietoisuuden lisääminen ja tällainen tulevaisuussuuntautunut uraohjaus tukee ihan tutkitusti nuoria pohtimaan erilaisia vaihtoehtoja ja mahdollisuuksia elämässä ja urapolulla. Ja se vahvistaa tutkitusti minäpystyvyyttä ja toiveikkuutta tulevaisuutta kohtaan. Ja on tosiaan esimerkiksi Turun yliopiston tulevaisuuden tutkimuskeskuksessa on tehty tutkimusta tulevaisuusinterventioihin liittyen, ja siellä tosiaan on todettu, että jopa ihan pienillä interventioilla, esimerkiksi oppitunnilla tehdyillä harjoituksilla, on oikeasti merkitystä sen tulevaisuustietoisuuden lisäämiseen. Ja tällaisen tulevaisuusorientoituneen uraohjauksen tai tulevaisuustietoisuuden lisäämisellä voidaan auttaa opiskelijaa jäsentämään sitä omaa potentiaalia ja näkemään niitä mahdollisuuksia tulevaisuudessa, mutta myöskin orientoitumaan esimerkiksi nyt siihen valmistumisen jälkeiseen tilanteeseen ja siihen liittyviin siirtymiin ja uusiin sosiaalisiin rooleihin, joihin hän asettuu siinä vaiheessa, kun hän lähtee sieltä oppilaitoksesta tai korkeakoulusta sitten eteenpäin. No, toinen konkreettinen juttu on urasuunnitelma. Mä näen ihan äärimmäisen tärkeänä se, että meillä jokaiselle opiskelijalle tehtäisiin urasuunnitelma, ja sitä urasuunnitelmaa tehtäisiin tavoitteellisesti koko opintojen ajan. Urasuunnitelmaa voi olla vähän hankala tehdä, jos se opiskelija on nuori tai se on vasta aloittanut tai hänellä ei ole kokemusta välttämättä siitä alasta tai työelämästä. Mutta mä näen, että silti urasuunnitelma on tosi tärkeä juttu, ja sitä pitäisi lähteä tekemään jo ihan sieltä varhaisesta vaiheesta saakka, kun opiskelija tulee jotakin alaa opiskelemaan. Asetettaisiin tavoitteita sille osaamisen kehittymiselle, ja vaikka opiskelijalla ei olisikaan mitään valmista suunnitelmaa, niin se ei haittaa, vaan nimenomaan on hyödyllistä lähteä pohtimaan niitä erilaisia vaihtoehtoja ja sitä, että miten mä voisin vaikka nykyisiä vahvuuksiani hyödyntää tulevaisuudessa jossain työssä tai ammatissa. Tai mistä mä haaveilen. Sekin on hyvä lähtökohta lähteä liikkeelle siitä, että sitä urasuunnitelmaa tehdään yhdessä.
Urasuunnitteluun on olemassa hyvin paljon erilaisia työkaluja ja lomakkeita ja muuta, ja mä näen, että se on ensisijaisesti sen opiskelijan työkalu, tai sen pitäisi olla ensisijaisesti opiskelijan työkalu, jota täydennettäisiin yhdessä ohjaajan kanssa koko opintojen ajan. Ja esimerkiksi tällaisilla konkreettisilla uraohjauksen keinoilla, tulevaisuustietoisuuden lisäämisellä ja urasuunnittelulla me voidaan tosiaan vahvistaa osaamisidentiteettiä, voidaan vahvistaa paitsi sitä kykyä nähdä niitä erilaisia vaihtoehtoja ja mahdollisuuksia, niin myöskin sitä minäpystyvyyttä, toiveikkuutta ja orientaatiota kohti sitä omaa tulevaisuutta. Mä näen, että osaamisidentiteettiä voidaan vahvistaa myös laaja-alaisten vahvuuksien tunnistamisen kautta. Eli osaamisidentiteetin perustana on se, että me tunnistetaan yhdessä opiskelijan kanssa hänen laaja-alaisia vahvuuksiaan, kyvykkyyksiä, osaamisia, tunnistetaan niitä ja viedään niitä käytännössä konkreettisesti käyttöön. Sanallistetaan niitä yhdessä opiskelijan kanssa, koska se voi olla vähän hankalaa aluksi ainakin. Ei välttämättä ole sanoja niiden omien vahvuuksien sanoittamiseen. Sitten kiinnostuksen kohteiden pohtiminen yhdessä on tärkeää, arvojen kirkastaminen. Arvot on ihan äärimmäisen tärkeä vahvuuden laji. Meidän täytyy ymmärtää, että mikä on mulle tärkeää, jotta mä voin suunnitella sitä omaa tulevaisuuttani tarkemmin. Ja sitten toki myöskin omien voimavarojen ja resurssien tunnistamista. Sitä, että mikä auttaa minua jaksamaan arjessa, minkälaisia resursseja minulla tarvitsee olla, jotta mä pystyn selviämään ja että minulla olisi mahdollisimman hyvä olla. Ja kun me laaja-alaisten vahvuuksien tunnistamisen kautta luodaan perustaa, niin silloin me mahdollistetaan sille opiskelijalle sitä, että hän pystyy asettamaan itselleen paremmin tavoitteita vaikka sille opiskelulle tai sille urasuunnittelulle ja nähdä sen oman itsensä ja osaamisensa vahvuuksien merkitys myöskin sitten tämmöisessä tulevaisuusorientaatiossa tai tulevaisuusorientoituneessa näkökulmassa. Vahvuuksien tunnistaminen ei kuitenkaan aina ole helppoa, niin kuin tuossa jo sanottua, ei välttämättä ole niitä sanoja, mutta vahvuuksien tunnistamiseen liittyy myös monia tällaisia kompleksisia ja hankalia asioita. Me esimerkiksi ollaan jotenkin vähän luontaisemmin tietoisia heikkouksistamme kuin vahvuuksista. Tai meidän vahvuuksien käyttö on itse asiassa niin luontaista, että me ei välttämättä itse sitä ymmärretä tai hoksata ollenkaan. Ja itse asiassa jonkun muun, vaikka meidän läheisten ihmisten, on helpompi tunnistaa meidän vahvuuksia kuin meidän itsemme. Tai meidän ympäristö ei rohkaise vahvuuksien käyttöön. Esimerkiksi vaikka siellä koulutuspolulla on voinut tulla vastaan sellaisia hetkiä, joissa on keskitytty nimenomaan heikkouksiin tai heikkouksien poistamiseen, kuin taas sitten vahvuuksien hyödyntämiseen ja käyttöön. Tai vahvuudet voidaan nähdä liian kapea-alaisesti. Me aika monesti kiinnitetään huomiota vaan esimerkiksi taitoihin ja osaamiseen ja unohdetaan, että vahvuuksia on myös muita kuin niitä potentiaalisesti kaikkien opittavissa olevia asioita. Ja sitten taas se, että meillä ei välttämättä ole sitä kieltä vahvuuksien tunnistamiseen ja niiden hyödyntämiseen. Vahvuuksia voi olla hankala jäsentää ja sanottaa, ja siihen erityisesti tarvitaan ohjausta. Konkreettinen keino vahvuuksien tunnistamiseen on voimakehätyöskentely. Ja tämä on tosiaan tämä meidän malli, joka perustuu hyvin laaja-alaiseen kansainväliseen tutkimukseen siitä, että minkälaisia vahvuuksien lajeja on olemassa. Me tunnistetaan voimakehässä, että vahvuuksia on 6 eri lajia. On luonteen vahvuuksia, luontaista kyvykkyyttä, osaamista ja taitoja, kiinnostuksia, resursseja ja arvoja. Ja näitä kaikkia 6 vahvuuden lajia on hyödyllistä tarkastella yhdessä ja suhteessa toisiinsa, koska ne kaikki linkittyvät toinen toisiinsa, mutta ovat erillisiä ikään kuin kokonaisuuksia tai vahvuuksien osa-alueita. Luonteenvahvuudet perustuu tuohon luonteenvahvuuksien teoriaan. Se voi olla teille osalle hyvinkin tuttua. Luontainen kyvykkyys on sellaista vahvuutta, joka on synnynnäistä, vahvasti perinnöllistä, suhteellisen pysyvää, niin kuin esimerkiksi temperamentti.
Osaaminen ja taidot on sellaisia vahvuuksia, jotka on tosiaan potentiaalisesti kaikkien opittavissa. Ne on sellaisia vahvuuksia, joiden kanssa kukaan meistä ei synny, niin kuin vaikka kitaransoittotaito tai hitsaaminen, vaan ne on periaatteessa potentiaalisesti kaikkien opittavissa olevia. Kiinnostukset itse asiassa on vahvuuden lajina sellainen, joka suuntaa muiden vahvuuksien käyttöä ja ne luo meille motivaatiota elämään. Resurssit on niitä hyvinvointiin, jaksamiseen, arjen pyörittämiseen liittyviä vahvuuksia ja arvot luo meidän elämän merkityksellisyyttä ja suuntaa meidän valintojen tekemistä. Ja me työskennellään voimakehän äärellä niin, että me tunnistetaan näitä laaja-alaisia vahvuuksia ja niiden kautta esimerkiksi vahvistetaan opiskelijoiden tai ohjattavien osaamisidentiteettiä. Tässä ihan muutama konkreettinen esimerkki siitä, että mitä meillä voimakehä-näkökulmasta tai miten voimakehää voidaan käytännössä hyödyntää tätä meidän ajattelumallia 6 vahvuuden lajista. Meillä on tällä hetkellä yli 1000 koulutettua valmentajaa ympäri Suomen ja vähän ulkomaillakin. Ja voimakehää hyödynnetään kaikilla kouluasteilla, ihan varhaiskasvatuksesta korkeakouluihin ja aikuiskasvatukseen saakka. Erilaisissa ura- ja opinto-ohjauksen konteksteissa, ryhmänohjauksessa sekä ammatillisissa että yhteisissä tutkinnon osissa kaikilla kouluasteilla ja myöskin tällaisessa niin kuin erityisessä tuessa. Meillä on esimerkiksi vankilaopetuksessa käytössä voimakehätyöskentelyä yrittäjyyskasvatuksen menetelmänä. Ja sitten toki erilaisissa vahvuusvalmennuksissa. Voimakehän avulla voidaan tehdä myös vahvuusportfolioita tai CV:tä. Meillä on paljon hyviä esimerkkejä siitä, miten voimakehän vahvuuksien avulla, kun on tunnistettu omia vahvuuksia vähän samalla tavalla kuin siinä mun esittelydialla oli, niin sitä voi suoraan käyttää sitten vaikkapa CV:ssä, kun hakee töitä. Ja erilaisten ohjauksen prosessien ja tukimuotojen kehittämisessä meillä on voimakehä käytössä myös. No mitä tämä sitten käytännössä tarkoittaa? Mä näytän teille pari esimerkkiä. Ja nämä esimerkit itse asiassa on nyt sellaisia, että ne jää myös teille tähän materiaaliin. Tuutte saamaan nämä mun slaidit, niin ne jää teille myöskin sitten sellaisiksi konkreettisiksi esimerkkeiksi siitä, että miten voimakehätyöskentelyä voidaan tehdä. Eli tuossa on jokaisesta vahvuuden lajista yksi konkreettinen harjoitus, jonka voi oman opiskelijan tai ohjattavan kanssa tehdä tuommoisessa kysymysmuodossa. Eli luonteenvahvuuksista pohditaan, että minkälaisia niitä omia luonteenvahvuuksia tarvitaan vaikkapa siellä työelämässä tai yrittäjämäisessä toiminnassa ja miksi. Kyvykkyyksien liittyen mietitään, että minkälaisissa tilanteissa tai työympäristöissä ne mun omat luontaiset kyvykkyydet, niin kuin vaikka temperamentin piirteet, on vahvuuksia, miten ne näyttäytyy tilannekohtaisesti. Kiinnostuksen osa-alueella voidaan pohtia sitä, että jos kaikki olisi mahdollista, ihan mikä tahansa olisi mahdollista, niin mitä mä tekisin työkseni tai omalla osaamisellani. Osaamisia ja taitoihin liittyen kartoitetaan sitä laaja-alaista osaamista eri elämän alueelta. Resurssien kohdalla voidaan pohtia sitä, että minkälaiset tekijät tuottaa hyvinvointia ja antaa boostia siihen omaan elämään tai opintoihin. Ja arvojen kohdalla voidaan miettiä niitä elämässä oikeasti tärkeitä ja merkityksellisiä asioita. Ja toinen konkreettinen esimerkki, josta mä tykkään erityisesti, täällä on näköjään joku hassu animaatio, mutta tässä taas lähdetään miettimään vahvuuden lajeittain vähän erilaisilla kysymyksillä, ja toi osaamiskolmio on erityisesti sellainen yksi mun lempiharjoitteista ihan sellaisenaan. Mä hahmotan osaamisen niin, että yleiset työelämätaidot ja tiedot on meidän osaamisen perustaa, sitä mille me pohjataan sitten se kaikki muu meidän osaaminen. Sen päälle lähtee rakentumaan meidän ammatillinen osaaminen, ja sitten siellä ihan pyramidin huippuna on erityisosaamisen.
Ja tässä tosiaan esimerkiksi tosi hyvä konkreettinen keino, kun sieltä ennakkokysymyksissä olikin, että miten niitä taitoja ja osaamisia voi oikein havaita, kartoittaa ja tunnistaa, niin tässäpä käytännössä yksi konkreettinen esimerkki siitä, että voimakehän avulla paitsi voidaan kartoittaa sitä osaamista, niin sitten tuossa vieressä on myös niitä muita vahvuuden lajeja, jotka voidaan tunnistaa osaamisen rinnalla. Eli nähdään ihminen laaja-alaisempana kokonaisuutena ja valjastetaan se hänen kokonaisvaltainen potentiaalinsa käyttöön tällaisten harjoitteiden avulla. Mutta tässä ehkä mun alustukseni tänään. Kiitoksia mielenkiinnosta.